No niin, nyt ollaan täällä Maria Plaza Vilnius. Käytin tässä entisessä galleriassa nykyisessä Karstadissa, niin nää rappleria pitää saada. Joo, kyllä, ehdottomasti tuota noin siinä. Paulineeri. Eiku, korjaa hakkapisoni. Aiku hyvän makunen. Piristää kivasti. Kun ei oikein viittänyt noin ravintoloihin mennä, kun ne on niin helkoin tarkkoja tuo kellonajan suhteen, että vasta 10:00 aukeaa. Kyllä jotain tietysti voisi käydä nappaa. Viitti nyt on kuivalihankka kanssa olla. Sitten ostettiin Gösserin ratlerit, totta kai. Mitä maksoo? Se oli hyvinkin edullinen. Kaksi ratleria, 2,81 €. Tietenkin täytyy vaan sitten sanoa toi, että on Suomen puolelta, että kun ei ole noita pikkusenttejä siinä, mutta sopuhinta kyllä. Meillä saa jumala tuolla hinnalla edes tota. Saa maksaa itse kipeäksi siinä. Kaljottelen nää saakeli. Mutta kyllä mä sanon, että tässä on niin hyvin aikaa saakeli, että kyllä me jos mennään vetää litran tuoppi niin, että heilahtaa. Tämä on se. Täältä löytyy. Sitten kun täällä vaan tuossa tullut maamiehikin vastaan. Mä tulin tuolla S1:llä ja piti tulla tänne Marjaplatsalle suoraan, mutta sit mä jäin tuossa päärautatieasemalla pois, se kesti niin jumalattoman kauan se matka saa, kun se kierrit tuolla toista kautta siinä. Siellä kuuluu Suomen puhetta niin perkulesti tuolla. Tämä taitaa varmaan olla meikäläisiä täällä aika paljon. Meidän lentokoneessa oli aika paljon suomalaisporukkaa. Sitten täällähän on Münchenillä nyt Prideit menossa täällä. Pride-meininkiä. Mikäpä täällä? Siinä niin. Kyllä varmana löytyy. Lämpötila on helkutin hyvä. Jotain parikymmenen toisella puolella tässä. Että. Silleen. Ai, kyllä on hyvä.